yöaamu Eetulla. Ja sulla. Niin, ja mulla, vaikka mä oon kyllä tehnyt koko ajan töitä. Et tota laiskutellut vaan eri. No mä vähän laiskutellut. Mutta tota, arki alkaa nyt ja mä en ainakaan voisi olla yhtään enempää tyytyväisemmistä. Ihan aloittaa arki. Ja niin. Ensi viikolla on muutto, vielä ollaan tossa Airbnb:ssä. Tää ja tää viikko ja sitten ensi viikon keskiviikkona muutetaan. Ja mitäs sit vielä? Mä haluaisin, mä sanoin Eetullekin just, että mun mielestä olisi ihanaa, että meillä olisi täällä semmoset yhteiset rutiinit. Ei tarvi olla mitään isoja, mutta tää ainakin kävis mulle, että Eetu menee töihin. Niin mä saatan Eetu aina aamukävellyn töihin. Niin mulla tulee siitä semmonen 20 minsaa puoli tuntia kävelyä. Niin se olisi tosi hyvä aamulenkki aina. Ja Eetu lähtee kuitenkin tosi hyvissä ajoissa. Niin mäkin ehdin sit hyvistä. Tai tulee hyvä aikaa herätys ja se lenkki. Jotakin sellaista. Kuka sanookaan niin? Sri Lanka on meidän kuski. Jotakin sellaista. Jotakin sellaista. Joo. Tästä alkaa uudet rutiinit. Ensimmäinen viikko sulla on varmaan aika. Ei mitään ihan perustöitä, vaan tutustumista. Ja mä jään mielenkiinnolla odottaa ja kuuntelee. Iltapäivää saat kertoa mulle, mitä te teette. Ja mä varmaan rupeen etsiä vähän sit jotain kahviloita ja missä voi tehdä töitä. Ja kotona mä varmaan lähinnä kuvailen sitten. Ja sit täytyy etsiä joku asukuvaaja täältä. Ja tuo on sit kuitenkin vaan viikonloppuisin käytettävissä. Niin joku puolalainen asukuvaaja. Jos tiedätte, niin laittakaa vinkki. Hyvä. Jatketaan. No niin, kämpillä ollaan taas. Eetu saatettu töihin ja vähän tuli hengästä tossa. Niin siis, Eetu saatettu töihin. Meinais tulla vähän hoppu. Mut hyvin löytyis oikeet junat. Toivottavasti en mä tiedä, jos se olikin väärä. Ja nyt mä pääsin tänne kämpille ja ajattelin seuraavaksi rupea tekemään aamupalaa. Nyt täällä on vähän kuin mä näytänkin tuon meidän keittiö. Niin siis meillä on ihan hyvä keittiö täällä, mutta uuni on vähän ruokoton. Sinne ei tekaan sitä mieltä laittaa mitään. Ja sit tässä on tällainen kaasupalli. Tää on tavallaan hyvä. Mä en tottu käyttää sitä, jos on jotenkin haulu. Mut tota, katsotaan mitä mä saan tänään aikaiseksi. Mä laitan tänne videollekin vähän jotain. No niin, nyt on arkiaamupala valmis. Vähän puutteellisten systeemien kanssa tehty arkiaamu. Mutta mitä, hyvä tuli. Mä laitoin nyt banaanipannereita. Ja mä itse asiassa tein sen nyt aika poiketen normaalista, mutta toivotaan, että on hyvää. Ja kahvina meidän toimii tänne Instant Cafe. Se on ihan ok, mutta kaikille suomalaisille vieraille, kun tulee tänne, niin sanotaan kyllä, että tuokaa kahvi tuliaisina. Yeah.